Toimintakyvyltään rajoittuneen potilaan siirto pyörätuolista sängylle istumaan. Leikkaa 1,5 metriä kalvoa. Paina kalvoa peukalolla rullatelinettä vasten. Tarvitset myös kohdesiirrintä. Taita kalvo kaksin kerroin, liukkaat pinnat vastakkain siten, että päällimmäiseksi jää noin 90 senttimetriä ja alimmaiseksi noin 60 senttimetriä kalvoa. Poista pyörätuolin kyynärnoja. Tarkasta jarrut ja lukitse tarvittaessa. Laita kohdesiirrintä apuna käyttäen kalvo potilaan lantion alle. Potilas nojaa pyörätuolin toiseen kyynärnojaan. Kalvo suhteessa pyörätuoliin. Ohjaa potilas pyörätuolin etureunalle kankkukävelyllä. Rengas ei ole näin siirron tiellä. Ohjaa potilasta siirtämään painoaan kankulta toiselle ja auta potilasta siirtämään painoa kohti pyörätuolin etureunaa. Aseta pehmuste pyörätuolin ja vuoteen väliin. Vuode ja pyörätuoli samalla tasolla. Ohjaa potilas ottamaan tukea kyynärnojasta ja nousutuesta. Ota jalkatuet pois. Ohjaa potilas ottamaan tukea nousutuesta ja siirtämään painoaan suoraan sivulle vuoteen puolelle. Vuoteessa jarrut lukittuina. Vedä kalvosta. On tärkeää, että potilaan paino on kalvon päällä olevalla kankulla. Kalvo poistetaan vetämällä. Liukusiirtimiä säilytetään sängyn päätyyn liimattavassa päiväpussissa, jolloin rullatelinettä voidaan käyttää muualla. Toimintakyvyltään rajoittuneen potilaan siirto vuoteesta pyörätuoliin. Vuoteessa ja pyörätuolissa jarrut lukittuina. Käytä samaa kalvoa kuin pyörätuolista vuoteeseen siirrossa. Kalvon pituus 1,5 metriä. Tarvitset myös kohdesiirrintä. Taita kalvo kaksin kerroin, liukkaat pinnat vastakkain. Päällimmäiseksi jää noin 1,5-kertaisesti kalvoa. Ohjaa potilasta nojaamaan poispäin kalvosta. Laita kalvo kohdesiirtimen avulla potilaan kankun alle. Ohjaa potilas istumaan vuoteen reunalle painonsiirtojen avulla, kankkukävelyllä. Laita pehmuste vuoteen ja pyörätuolin väliin. Vuode hieman pyörätuolia korkeammalla. Ohjaa kalvo kohti pyörätuolia. Potilas siirtää painon kalvon päällä olevan kankun päälle kurkottamalla pyörätuolin kyynärnojaan. Hoitaja vetää kalvosta. On tärkeää, että potilaan paino on kalvon päällä olevalla kankulla. Pyydä potilasta nojaamaan eteenpäin. Kalvo vedetään pois puolet kerrallaan. Liukusiirtimiä säilytetään seuraavia siirtoja varten sängyn päätyyn liimatussa päiväpussissa.